Vaikuttunut myöskin siitä, että nämä luonnon ääri-ilmiöt, miksi likimain näitä voi sanoa, eivät näköjään ihmisiä ole pelottanut, vaan täällä paikalla on oltu, kun tänne on kerran tultu. Minun viesti teille lyhyesti on se, että nämä vedet virtas pitkään, vuosisatoja, ihminen tuli, rakensi kosken, otti käyttöön voiman, teollisti, kehitti yhteiskuntaa, hyvinvointi kasvoi ja kehittyi, ja maailma ja maa kaupungistui, ja se vanha maaseutu Suomi muuttui monella tavalla. Nyt eletään tätä päivää, mutta vaikka muutos on äsken kuvatun kaltainen, monet meistä haluavat asua ensinnäkin sellaisissa yhteisöissä, jotka ovat luonnonläheisiä, jossa ihminen tuntee luonnon läheltä, voi olla kanssakäymisissä sen kanssa kaiken aikaa. Ja muillekin, jotka asuvat ehkä vähän kaupunkimaisissa yhteisöissä, on tavattoman tärkeää löytää sellaisia paikkoja, missä paitsi kulttuuri historiallisesti henkii, niin myöskin tämä päivä ja kulttuurisen menny lyövät kättä sopusointuisalla tavalla. Minusta tämä Kuhankoski on oiva esimerkki juuri tästä. Täällä on haluttu vaalia perinteitä. Tämä riippusilta, sen tarve syntyi siitä todellisuudesta aikanaan, kun tätä rakennettiin koskea. Haluttiin kumminkin liikkuminen pitää mahdollisena. Ihmiset rakensi sillan ja seuraavat sukupolvet, niin kuin kävi ilmi, meinasi välillä sen karsia pois. Se oli oiva kamppailu, mikä täällä on käyty ja tehty. On erittäin tärkeää, että ihmiset kykenevät säilyttämään siitä historiasta olennaisia tärkeitä asioita. Kaikille teille ja kaikille meille kuvaa sitä mennyttä ja yhdistää noin sananmukaisesti tuon menneen tähän päivään. Hyvät ihmiset, riippumatta siitä, missä ihmiset asuvat ja elävät, missä he oman päivätyönsä tekevät tai suurimman osan elämästään viettävät, kaikille ihmisille lopulta tärkeitä on juuret. Ne juuret on jossakin, kotiseutu on jossakin. Teillä monilla kotiseutu on joko näillä kulmilla tai tällä alueella. Haluatte vaalia kotiseutua, se on hieno asia. Ja kyläyhdistys, joka on pitänyt huolta siitä, että sen juurien vaalimiselle on tällaisia hienoja puitteita, niin ansaitsee erinomaisen tunnustuksen. Näillä sanoilla, hyvät ystävät, haluan kiittää tilaisuudesta tulla tänne. Tämä on minullekin tietyllä tavalla juhlatilaisuus. Näillä näkymillä ministerinä käytän viimeisen julkisen puheenvuoron jossakin tilaisuudessa. Uskon, että hallitus vaihtuu kohta ja noin runsaan 8 vuoden yhtäjaksoinen tehtävä ministerinä, niin ainakin tältä kertaa tähän. Oli mahtavat puitteet viimeiselle tilaisuudelle. Myös henkilökohtaisesti olen siis tavattoman kiitollinen siitä, että tilasitte nämä sateet ja vien nyt sitten vaimolle nämä housutkin pestäväksi ja tällä tavalla. Kiitoksia, hyvää kesää meille kaikille, kiitoksia. Kahvia, pullaa sekä lihasoppaa. Vapaaehtoinen kahvi ja ruokaraha menee tämän siltaprojektin hyväksi. Paulia jäi kotiin. Joo, siirrytään taas tonne ylemmälle, niin ei tarvitse tässä purossa. Taitojansa, että nyt oli kuulemma osa lähtenyt jo pois, mutta minä tähän lopuksi siteeraan Aleksis Kiven paria lausetta, jotka koskevat näitä meidän kyljeitä. Niin vuodet menteen. Aika aina onnen suojassa kulkoon. Kiitos. Tämä on varmaan oikein alan rakentaja, kun oikein Enso mitä hänen seljässäänsäkin lukee. Ja täältä nuorin pätevin käsin nuoret paret rakentavat tänne uusia taloja ja juurtuvat tähän Kuhankosken ja Kuhaniemen maaperään. Nyt varmaan tätä kulkuetta ei tämä olosuhteiden kokosta voida suorittaa. Tai mitä mieltä on nämä tulevat kyläläiset ja olevat kyläläiset? Lapsi, katsele kauneinta maatas. Kiitä luojaasi armostaan. Ethän koskaan. Sä hylätä saata lahjaa, jonka sait taivaasta. Nyt tuli
asia selväksi ja sait sen, mikä oli halunnut.